Keskusta on puolustanut Etelä-Karjalassa ihmisten lähipalveluita, niin miten tulevaisuudessa perusterveydenhuollon lähipalveluita tulisi kehittää? Vesa olisi varmaan. Kiitos. No täytyy se syntilistä aloittaa sitten siitä, että ennen kuin oli sosiaali- ja terveysministeriö edes aloittanut, saatika julkaisut Oulun yleislääketieteen proffan Auvisen tätä omalääkäri 2.0-ohjelmaa, niin jo heti toukokuussa hyvinvointialueiden aloittaessa niin kuin keskustan ryhmä oli tämän mun oma tiimin, eli omalääkärimallin mukana, ja me tehtiin valtuustoaloite jo toukokuussa, heti kun tämä alkoi tämän omalääkärijärjestelmän aikaansaamiseksi koko sosiaali- ja terveydenhuoltoon, eli yhtä lailla hoidon jatkuvuus olisi kaikilla terveydenhuollon henkilöillä ja kaikilla sosiaalipuolen henkilöillä, että me ollaan oltu tässä kyllä ihan uudistuksen kärjessä. Tuo on muuten aika tärkeää, että tämä nousi esille, tämä omalääkärimalli. Me tuolla ollaan sanotettu sitä keskustan johdossa, puhuttu perhelääkäristä. Se on ihan sama ajatus, mutta siinähän sisältyy vielä semmoinen vähän niin kuin lisää näkökulma, että se sama lääkäri olisi tietenkin koko perheellä. Ja sehän on muuten noiden lähipalveluiden osalta A ja O, että silloin kun apua tarvittiin, on joku taho, kehen olla yhteydessä ja saada yhteys. Ja sitten tarvittaessa, jos tarvitaan lääkärillä käyntiä fyysisesti, niin se onnistuu mahdollisimman jouhevasti ja nopeasti, että se on lähellä. Itse ajattelin, kun tätä uudistusta oltiin silloin eduskunnan päässä viemässä eteenpäin, ja sitten kysytään, että onnistuiko se, niin olen sanonut, että ainoa mittari, jolla voidaan tätä onnistumista tulevaisuudessa, nyt on ennenaikaista oikeastaan vielä sitä arvioida, mutta jolla voidaan arvioida tätä onnistumista on se, että miten me kykenemme palauttamaan suomalaisten luottamuksen julkisiin perustason sosiaali- ja terveyspalveluihin. Totta kai se Jarin johtama se pelastuspuoli on siellä myös todella tärkeä, mutta ennen kaikkea olen ollut huolissaan siitä, että ei kävisi niin, että entistä enemmän rapautuisi tavallaan tämä perustason sosiaali- ja terveyspalveluihin ihmisten luottamus. Ja minusta meillä on kaikki edellytykset tässä kyllä se luottamus palauttaa, mutta se tarvitsee tämmöisiä päätöksiä, jossa varmistetaan, että ihmiset jo kokee, että silloin kun apua tarvitaan, niin sitä myös saadaan. Itse ajattelen, että tämä on ihan äärettömän tärkeä, jos mietitään niin kuin vaikka sosiaalipalveluissakin, kuinka niin kuin laajaa kansalaisia se koskettaa. Meillä on ikääntyneiden asumispalveluissa sosiaalipalvelut on niin kuin perusta, mistä sitä tarjotaan, niin just tämä, että sosiaalipalveluissakin meillä on oma työntekijä. Meillä on nimetty työntekijä, oli se sitten fyysisesti missä tahansa, mutta sinulla on yhteys siihen. Se hoitaa sinun asiat, se tietää sinun asiat. Se on vastaava kuin tämä oma lääkärimalli ajatuksena. Ja vähän vasta niin kuin lapsiperhepalveluissa juuri se, että sitten kun sinä tarvitset sen yhteyden siihen työntekijään, niin sinä tiedät, että kuka se sinun asiat ja perheen asiat parhaiten tietää. Että tämän niin kuin laajentaminen nimenomaan tähän tällaiseen kokonaiseen palvelupolkuun on tosi arvokasta. Ja se koskee myös vanhustenhuoltoa. Jos ajatellaan niin kuin kotiin annettavia palveluita, kyllähän siinä pitäisi olla niin kuin samat henkilöt, mitkä siellä käyvät. Ei välttämättä yksi, vaan se, että ne henkilöt ovat niin kuin toistuvasti samoja, niin silloin on tuttuja, ne tietää sen ikäihmisen tarpeet, ne tietää, mitä siellä kotona pitää tehdä, mistä löytyy lääkkeet ja muut, että jo koko aika oltava esimerkiksi omaisen siellä läsnä, niin se neuvomassa, että tämä muuten on tällä viisi. Jos siinä on 5, 6, 7 vaihtuvaa, niin siinähän ei tule mitään, että siinä pitää olla sielläkin se hoidon jatkuvuus. Tässä välillä henkilöstöpulassa niin on myös käynnistetty nyt keskustelua valtakunnan tasolla, joillakin hyvinvointialueilla siitä, että voisiko siellä perustasolla se lääkäri toimia vaikkapa yrittäjämäisesti ammattiharjoittajana. Länsi-Uudenmaan hyvinvointialue on tässä viemässä eteenpäin semmoista ammattiharjoittajamallia. Onko tämä herättänyt teillä vielä keskustelua, että minkälainen niin semmoinen ajatus teillä on tämän suhteen? Jos tämmöinen lainsäädäntöä kehitettäisiin, että se olisi ehkä mahdollista, silloin olisi tietyt mallit olemassa, niin näkisittekö, että se voisi olla yksi turvaamaan sitä henkilöstön saantia? No itse olen tuossa Etelä-Savon puolella tätä ammattiharjoittajamalliselvitystyötä tehtiin siellä. Ja se selkeästi se niin kuin jakautui, tulokset antoi sen myötä, että puoleen, että siinä oli sekä toisia se houkutteli ja toiset koki sen niin kuin vähän vieraaksi. Mutta ajattelen, että me tarvitaan nimenomaan tulevaisuuden palveluratkaisussa erilaisia vaihtoehtoja.
Se, että mitkä palvelee missäkin elämäntilanteessa, mikä on missäkin niin kuin ammattivaiheen roolissa hyvä ja luonteva tapa olla meillä mukana. Ja sama koskee minun mielestä tässä meidän julkisissa palveluissa niin kuin myös sitä keskustelua, että me toki turvataan niin kuin julkisena palvelutuottajana palveluita, mutta me tarvitaan niitä yksityisyrittäjiä siihen rinnalle. Me tarvitaan järjestöjä, me tarvitaan niin kuin toinen toisiamme, jotta me pystytään tästä niin kuin yhteisesti pääsemään eteenpäin. On samaa mieltä, että tarvitaan monenlaisia eri systeemejä niin kuin ylläpitämään tätä järjestelmää ja ehkä palaan siihen, että tämä ihmisten luottamus niin kuin tähän terveydenhuoltoon ja sote- ja pelastuspalveluihinkin, niin minun mielestä se on äärimmäisen tärkeää niin kuin säilyttää. Että me ei voida murentaa sitä pohjaa sieltä ja siinä mielessä esimerkiksi palataan vielä tähän rahoitukseenkin, niin kyllä se rahoitus täytyy järjestää sille, että se on semmoisella tasolla, että me pystytään nämä palvelut turvaamaan, että se vaan pitää jotenkin hoitaa. Tietysti pitkällä tähtäimellä ilman muuta pitää kehittää ja voidaan näiden toimintojen kehittämisen avulla tehdä sitten säästöjä. Mutta siinäkin mielessä tämmöinen, että nämä säästötavoitteet on järkeviä ja tietyn ajan kuluessa, ettei runnota niitä väkisin läpi, koska siinä saattaa mennä sitten sanotaanko lapsipesuveden mukana. Tämä uudistus kaiken kaikkiaan on ollut tosi tärkeä ja se ei ole valmis, mutta sitä voidaan koko ajan kehittää. Ja tämä on pitkäjänteistä työtä, niin kuin Vesaki tässä jo aikaisemmin mainitsi. Niin tämä, että me säilytetään ihmisten luottamus tähän, niin minun mielestä tämä on tosi tärkeä asia. Ja sen eteen meidän täytyy tehdä töitä. Oikeastaan niin kun, se, mitä mietitään näissä lähipalveluissa, niin on tällainen niin kun digitaaliuskovaisuus. Eli se digi voi niin kuin auttaa määrätynlaisissa yksinkertaisissa asioissa, mutta sitten jos ajatellaan sitä varsinaista palvelutapahtumaa, niin kyllä se ihmiseltä ihmiselle on niin kuin pakko olla. Esimerkiksi lääkärin työtä ei voi tehdä sillä tavalla, että diagnoosi tekee niin kuin etänä, vaan kyllähän se edellyttää, että tutkii sen ihmisen kunnolla ja siihen ei niin kuin tällaiset etäsysteemit niin kuin kunnolla taivu. Eli käytännössä tällaiset kivijalkapalveluiden tarve ei mihinkään katoa, jos ajatellaan ikäihmisten palveluita ja yleensä heikommassa asemassa olevien palveluita, niin helposti saavutettavat lähellä olevat pisteet, mistä hyö saa sitten riittävän kattavan palvelun, niin se on edelleen se perusta. Mutta sitten tavallaan digitalisaatio tulee helpottamaan tällaisia niin kuin erinäköisiä rutiinitehtäviä, yksinkertaistettavia juttuja, mitkä ovat niin kuin lähinnä plus-miinus asioita ja sillä tavalla ne auttaa, mutta ne ei poista niin kuin lähipalvelua eikä ihmisten välistä palvelutarvetta. Varmasti näin. Miten lääkärinä niin ajattelet pitkällä kokemuksella, että jos me saadaan kunnolla toimimaan tämä oma lääkärimalli, perheellä on kaikilla se sama lääkäri ja siinä on pitempi tämmöinen hoidon jatkuvuus, niin silloinhan varmaan helpommin tämä digitaalisuuskin toimii. Eli jos se tunnet potilaan perustiedot on pitemmältä ajalta, niin silloin pystytään tietyissä asioissa paremmin myös digitaalisesti palvelemaan. Olisiko näin? Maalikolta aivan oikean osunut niin kuin oivallus. Tämä on niin kuin juuri näin. Eli kun on niin kuin esimerkiksi kymmeniä vuosia hoitanut joitakin ihmisiä, niin niiden ei tarvitse enää välttämättä tulla niin kuin vastaanotolle sitä varten, että siinä kertoisivat asiat, vaan lähinnä se on se, että ne ilmoittavat, jos on jotakin muutosta ja voidaan hoitaa niin kuin erilaisilla niin kuin etämalleilla sitten esimerkiksi vuosikontrollit tai muut tällaiset asiat. Siinä säästetään aikaa ja voidaan panostaa just siihen niin hoidon tarpeeseen. Ja sitten just ne, mitkä pitää tutkia, niin ne tulee sitten tavallaan niin kuin itse fyysisesti vastaanotolle.